Tervetuloa Codeless Pixels-kanavan ensimmäiselle videolle. Nyt avataan paketista ihan omalla rahalla Powerista tilattu Lubiac Live S-niminen laite, joka on striimaukseen sekä video- ja kuvan käsittelyyn tarkoitettu kontrolleri. Tästä löytyy natiivituki suoraan aika monelle ohjelmalle, muutama tässä mainitakseni OBS, DaVinci Resolve ja aika monelle Adoben ohjelmistoista. Pystyy myös Spotifyta säätelemään, jos on Spotify Premiumi. Ja tää saa kyllä toimimaan lähes minkä tahansa ohjelman kanssa. Paketista löytyy itse tää laite, USB-johto, jalusta ja pikaohjeet. USB:ssä on C-pää sekä adapteri, jos koneesta löytyy pelkästään USB-A-portti. Kontrollerista löytyy 2 kierrettävää painiketta, jotka toimii myös nappeina, 4 nappia sekä 15 kosketusnäppäintä, jotka saa 15 eri sivulle. Eli nopealla laskutoimituksella noin 210 erilaista nappulaa. Siis tässä on tää mun niin sanottu perusnäyttö tästä kontrollerista. Tässä on kaikki ohjelmat, mitä mä käytän eniten. Ja tosiaan tässä sovellukseen kun menee, niin täällä on ihan samannäköinen näyttö. Eli tää on tosi visuaalinen systeemi, miten tämä säädetään. Ja tää saadaan tosiaan säädettyä, että avataanko ohjelmaa, nettisivuus, toistetaanko ääntä, voidaan tehdä vähän monimutkaisempia makroja. Ja voitaisiin vaikka tosta nyt kokeilla nettisivu avata. Pistetään tähän vaikka tää Google. Ja tänne tulee osoite. Ja sitten me voidaan tää kuvake muuttaa vielä. Pistetään nyt vaikka tommonen kuvake siihen sydän. Ja sitten muutellaan vähän värejä. Ja sitten tosiaan tää tallennetaan ja tää vaan vedetään tänne tässä ohjelmassa tää niinku kontrollerille. Ja se on siinä. Se tulee saman tien näkyviin tämän kontrolleriin. Eli sitten on vielä yhteenvedon aika. Plussat. No tää oli halpa, alle 100 €. Pyöritettävät namiskat, timeline ja zoomi käytössä todella kätevät. Kosketusnäyttö. Ja sitten nopeuttaa workflowta, ainakin DaVinci Resolvessa ja Blenderissa on hommannut todella paljon apua. Sitten miinuksi. Hiukan lelun tuntunen ja tuolla jalusta on todella heikonlainen. Mutta no, tuohon hintaan ihan ok. 6.0 päivitys oli iso pettymys, sillä mä en saanut toimimaan sitä lainkaan niin kuin piti. Mutta kaiken kaikkiaan siis ihan ok, hyvä hintalaatusuhde, antaisin ehkä 8/10 arvosanaksi. Kiitoksia kun katsoit videon, toivotaan että tulet jatkossakin seuraamaan kanavaa ja videoita mitä tänne tulee.